tasa-asteita on pari ja vettä sattu. Onneksi on ollut pyhän aika niin lämmintä, että menneet nuo polanteet läpi. Täältä jää tuo rekka tuonne. Ootastelemaan tulis nyt. Oo, raskas oli keli ajia tuolta Matarengista tuon Korpilompoloon, tää 60 kilometriä, 65 kilometriä. Tää lanssi on joku 70, mitä sitä tulee. Toista tuntia meni pitkästi aiheessa. 60 kaasupohjassa se kulki ristilukko päälle. Ja. Kokkeli siinä muutamalla suoralla ottaa ristilukkoa pois, niin ei sehän. Hiipu ja hiipu, 20 tippu vauhti, se piti laittaa ristilukko päälle, ei se kuluke. Ei se kuluke, joo. Tässä on samalla paikalla on juontamassa, mistä juonsin niitä mäntytukkia silloin. Ei noista talavi kelillä niin saa tuota kärryn kanssa niistä pistolta ne on niin. Tiukat nuo tielet. No niinpä tietä, missä tuo koukku vielä tipahti tuosta. Miten se osuukin siihen? Menisikö se hyvällä tuurilla takaisin? Saattaa joskus lipsahtaa. Ei, kun se menee vaan pahempaan väliin. Pitikö tuo vielä käydä jalaa kaatumassa? Tuo ja siinä kääpi kun. Kun. Alkaa noita risuja keräilemään tältä kyliltä pohjaa. Pannaanpa se takaisin. Takaisin siihen koukkuun, täältä linjassa. Kellohan on jotta 5:30 varmaan. Suunnalleen, oho! Kerran niin sattuu kunnon P-paikka on tässä puijen vieressä, niin tarvit tuota muutama 100 metriä tuolta tuua näitä puita. Ja sulaa vielä tämä P-paikka. Pysyy paikallaan. Tukijalat ne on tuolla polantajien päällä, että ne minä laitan kyllä lukkoon, että ei tuu penkiltä lähtee. Tämä on semmoisia reilu 16 tonni. Nippuja, niin nämä on lyöpi koko retelin täyttä, niin siinäpä se on täys paino. Tai joka kuormaa, kun saapi vain tämmöset nipu. Nää viime viikolla juonsi jo yhden näitä. Torstaina. Se oli justiinsa 70 ja 150. Ilman nosturi. Pätkä jättää kyydistä, kun se tulee tänne laittaa.
paljon joutuisampi nää pimmää aikaan tuota juonta, kun näkee nuo auto, henkilöautot tai nuo kulkijat tuossa isolla tiellä, kun pitää vauhilla tulla tuohon. Vauhilla tulla tuohon tielle. Päiväs aikaa semmoista kyttäämistä, kun sitä ei näe tuota. Näe tuota enää toiseen suuntaan vähän kurvia, kun se on kyllä pitkä loiva kurvi, että siinä kyllä päivävalossa ei kerkeä henkilöauto jarruttaa, jos tarve vaatii, mutta tuota. Aina on parempi, kun ei tarvittu. Äkkijarrutuksia tehdä kelle. Tuommoista hienoa pölyä tulee. Oikein sakkeasti tulee tuon leijalle tuon tihkusajeen. Semmoisen vähän samanlaista niinku kovaa sumukoa. Toiselta lajilta, tämä tuo koivuoksa tuot matkaa, niin se ei tihuttunut tiihin. Loppuviikolle tulla jo 15 asteen pakkasia vissiin. Minä itse kahtonut säätiedon johtaja se illalla sanoo, kun soitti, että oli mukaan torstaille luonut jo 18 astetta. En tiedä sitten tulleeko, mutta ei tuo haittaa vaikka tullu. Sulla on savannut lumeet ensin pois. Alkuviikon aikana, että se pääsis tuon maaperään imeytymään tuo kylmyys. Niin sanotusti pohjiin. No, mihin se tarttu tuo kiinni? Oksan tynkäkö siellä on? No niin, se on joka asiassa, että se pitää tehdä hyvät pohjat ottaa aina. Tai tehdä hyvät pohjat. Perousen. Jääpiruto ohtapantatelinen kotti kahvinkeittimen viereen, kun minä eilettäin järjestelin minun hommaa kameralaukkua. Nostin ne siihen pois. No sinnehän se jää. Jäi, mutta tuossa. No. Minkäpä sille voi. Samaa pääkesää talavet. Oi, ja siitä tuota. Menisikö se etu pitää vai sitten tasata? Saavi tuonne tuota. Miten se tuo yksi tuolla? Pyssykö se tuolla välissä? Pyssyä se.
Syyhän se siinä. Näkyykö sillä valoja tulla? Ei näe. Pestää ottaa koukku. Vittu, sekä tipahti. Oli kyllä joku oksa, vai mikäs? Miksi se tolleen pomppu? Ja kyllä se vissiin tipahti. Joo, valoja. Valoja pois, niin näkee tuleeko sitä kettä. Tämmöisissä sosseissa se on tämä tie. Tie melko luviru se on aihe. Siinä olisi auramiehillä vähän äkäkkö tuota, olisi silmää, niin laittais tuon suksen sopivasti, että se ei. Senti on irti tuosta asfaltista, kun on uusi asfaltti tässä. Niin, näin tuossa on, mutta tuo vilikku. Eivät luule, että minä olen joku. Säikähtävät vielä, että tiehoitoauto tulee vastaan. Mahtaa postiauto olla niin. Siellä ne alkaa kajastamaan. Kapula tuolla. Valoja poista näkee, tulee kettä, ei sieltä tuu kettä. Sinne se pitäisi tuota puikata. Menneehän se. Miksipä se ei menisi? On siihen jo niin monta kertaa perustettu. Ei siinä oo enää tos. Varttinippu sulla. No mutta tämän on vilikut, niin ei tota. Säikäytä kettä. Mikä täällä on? On tuota tapahtuma. No, tuo. Paniikkinampula päälle. Pahimmolle pystyssä tässä tämä auto. Eikö siihen jäänyt numeroa puita, että eikö se mahtaa tuossa toisella pistolla? Näitä saman numeron puita. Oho! Sehän oli lyhyt. Missä siinä on pitkä, että saa vielä? Pohojalliset.
pohjalliset otettu. Tää tehty. Oho, mikä siellä on kuusen latus? Pitääkö ne ottaa tuota? Ottaa pois, sillä pannaan tuonne toiselle puolelle, missä se ei kenenkään haitolla tuu ole. Pannaanpa siitä tuo jytikkä tuonne laajalle. Tuo on karannut tuonne pinossa niin pitkälle. No, en minä sinne nyt. Siellä on kaikki oksat matkassa. Jääskö ne pois tuolla? Leikolaillahan ne jää kaikki. Käytetään vielä yhden kerran. No nyt sinne jää puitakin. Puitakin jäisi. Vielä jää koivuja oksia matkaan tulovat. Voi vähän siellä puita on. Otetaan mä tuolle, niin ne kaikki risut ja männy oksattu lähen matkaan. Tuolla vielä puista. Täällä ei pitäisi kyllä enää olla, minä se on. Viime viikolla juonsin tuon päin tuosta pinosta. Yksi siellä näkyy olevan. No. Noin päin. Sitten tuu seuraavalle pistolle. Joo, täällähän oli piru. Tuo on vielä käymätön paikka. Haarani tässähän oli. No Vanteen reunaan asti on lunta. Sen verran sitä on tullut. Mikä se oli tässä numero?
tarvii sitä tasoitella tuota. Tässä 3.1 on. Niin, se on. Kauhean on paljon lunta. Pitääkö ne puottaa pohja? Puottaa enimmät pohja. Ja tuota havuja tuohon Kaaliksin tehtaalle jonkun aikaa, ei tarvitse tuota Kemin ajoja kytäätä, niin tuota, oli tämä vehtäyhtiö, kenen puita sinne ajetaan, niin tuota, ne stoppasi sen ajoa sinne, kun se ei se purku mitään muuta kuin särkee vehkeitä. Näin minä käsitin. Vai eipä tuonne nyt tosi puheessa niin semmonen polte ole kyllä mennäkään, ei sen puolue. Ennen olla apupankollakin purkase, vaan pitää olla oikean mallinen tuo apupankko. Semmonen niinku tuossa, mikä mulla on tuossa kärryssä. Tuossa on matala se nokka ja leveä siitä päältä se. Se apupankko, niin se menee purkkaan, kun se koura on siinä semmonen, että se on toinen on niinku haarukka leuka ja toisessa on se leuvan nokka ummessa sitten. Niin. Siihen jääpi, niin kun menee kiinni se koura, niin siihen jääpi muutama sentin rakonien leuvojen välille. Niin tuommoinen kappaja, niin kuin mulla tuossa autossa on, niin se teetätti niin ongelmia viimeksi. Kun sitten tuota meidän porukalla yhdestä autosta se viime viikolla repi koko apupankko, kun se nousi niin hummatkassa. Oli semmoinen kappaja. Tuossa mulla kärryssä on tosiaan semmoinen leveä se kato. En ole mitannut, mutta eiköhän tuo pian 10 senttiä leveä on. Se kyllä lähtee, ei juuri jälkeä jäänyt siihen appaan. Perkele, kun niin takkalaa tuo lumi, että ei. Ei tipu pois tuosta, kun räpsyttää auki kiinni. No, miten siltä ei tarttunut? 4 puuta tuolta. Miten? Eikö ne ole poikittain tuolla nuo alemmat? Siksi se ei uponnut sitten. Tippuisko ne nuo tippuvanne?
lyö paukas. Teitä tuolla on vielä puita. Miten ne tuolla alle on mennyt? Juuri saa nivun täältä tästä. On tuossa kuusi tukkien alla. Osaa näistä puista. Pitää ottaa sitä pois, kun se tulee tuon. Meidän toinen auto siihen. Toinen siihen auto hakemaan vissiin ja ottaa tuolta. Sieltä mistä minä lastasin niitä koivuja sillä. Viime viikolla kävi sen kaksi nippua hakemassa. Ja sieltä kävi hakemassa ja sitten siinä on välilangas yksi paikka, niin se sieltä juntaa sitten niitä. Se on myös semmonen pisto, että siinä ei ole mitään asiaa kyllä kärryn kanssa. Ennen kuin syvään talavella tai ajaa mursketta puoli metriä siihen. Tasoittuu vähän mehtäsi. Mehtakoneen urat on heti, kun tämmönen normaali asfalttipisto on siinä. Asfalttipiston pätkät tosi auto, just se nuviin saapi siihen asfaltille, niin siitä saapi ne kuusi tukit. Oli kuitenkin ihan asfaltin reunassa. Tukit, niin se saapi siitä ne otettu. No, ei kun lähemmäs tulee vaan nuo puut, kun minä yritän saada kauemmas. No, mikähän siellä juurakko nousee matkassa? Tippuko se posti? Ai perkele, sehän pitää taas koneen jättää alas, kun se on matala silti. Tää on siitä tuo pois. Pannaan tuo. Pitääkö siihen panna vielä joku täyttöpuu tuohon? Näyttää täyden. Perkele jää pahimmin. Painu se justi. Mennee sillä alta. No on jotenkin outoa, kun lastatakku niin hiljasta on, kun se vaimentaa tuon lumiin niin mahdoton. Siinäpä se saavi olla. No. Ei muuta kuin ketingit. Siihen jää joku, mitä tuohon jää. Ei ihan puolta nippua oo. Kato. Meinasin laukalle lähteä. Pitkällä puomilla tuon reuhto. Nousepa sinä sieltä vähän ylemmäs. Tuossa siellä nosturin kolossa ensimmäisenä sinä meni jo seuraava puu. Nyt se saattaa sinä pyssyä sen verran.
saa vitun vinssi alas. Siinähän se on loppien tasa. Oi. Oi oi oi. Ja hanska meni väärään kätteen, niin mä tiedän. Väärään kätteen. Ui! Oi kauhe. Joo, oh. Kyllä siinä vai on. On vähän snööt. Snöökaos. Ei se tuo vertainen haittu. Autolla kun on liikenteessä. Missä se tuonne meni? Toinen kätti. No. Semmo. Alkaa päiväkin pikkuhiljaa tuota. Kirkastuu. Täällä sen näkee paremmin. Lumeen paljon. Semmonen, kun minäpä lähden tuota kärrylyömän perään. Ja tehtahalli. Joo, nepä on sohjon liukastelut liukastelut. Epäasto tuntui aamulla silloin kun juonsin, niin se ei niinku puhaltanut lämmin. Se vaan ilmaa puhalsi, että pellaako tämä niinku pitkin. Onko se vaan alkuvaikeuksia tuomassa? Kesä on ollut taas käyttämättä. Sitten tässä kuumaksi käyttää tuo. Pumppu naputtaa tasaaseen. Kyllä sinne jääkkä tuo. Kahva tuossa tai tasa käsipelissä tahtoisia aukkoja. Aukkoissa, jos ei lähde pelittelemään. Kahtaanko ne putket tuolta, kun se mulla viime syksynä niin tuolla päräännössä kahden mitään, sitä oli 30 oli pakkasta. Näitä aikoja se oli. Halakesi se pikkunen, mikä on semmonen tuon peukalon pään kokoinen semmonen
Ei se mikään suorampi ole, vaan sehän on semmoinen kuin joku niin kerruastu. Kerää siihen säilöstä ainetta. Polttoainetta, niin se halakäsi. Mä otin sen pois välistä, kun se on nyt suoralla putkella. Polttoaineessa on se talven pelasi, ei mitään onni. Tai sen jälkeen se pelasi nyt ihan ylevan päälle. Kyllähän tuon nyttenkin lähti. Tästä mitä se tekee. Elikkä hattaantiko tässä ei ole ääniä sitten näissä, tai tässä ei ole nyt lopussa minä vaan varoituksen sanaa, että elikkä ihmetelkö se ääniä kuulu. Mulla ei tuossa droneissa ole tuota äänentallennusvehkeitä vielä, enkä ole perehtynyt niin paljon vielä, että miten se saapi tuota yhdistettyä tähän tuo ääni, mutta tässä kuitenkin käännellään tuota autoa siellä, missä minä olin jumissa silloin 3 viikkoa sitten. Siellä oli pian Vantereona asti oli lunta tuli. Ei ollut keretty aurata, kun minun piti vaan tarvin tuota 1,5 nippua täyttöpuita. Niin. Mutta kyllä se nyt semmoisessa lumessa kulkee kuitenkin auto. Näkyyhän tuo kulkee. No niin. Nyt ollaan taas täällä vanhassa jumipaikassa, missä minä jäin nahikkaa silloin pari 3 viikkoa sitten. Katoanko mennä tukijalat, mennä painua ja tukijalat painua. Minne se meinaa tuu? Kampekka raata, eikä täällä meinaa tuota tuulekaan ees. No joo, siellähän se leijailee tuo ylläri. Tuossa on muutaman päivän reinannut ihan pelkkää vaan lentämistä sille. Näitä pitää nyt ottaa tuota kokkeeksi töihin matkaan tuu. Että miten se tuota verkkii tän maastossa. Kauhea kun pehmeät nuo reunat. Painuu tuota joka kourallisella. Joo, ei se oli tuo kääntöpaikka tuolla semmonen, että en minä tiedä olisiko minä saanut edes ympäri silloin. Minä kävin täällä nuijuamassa. Mä olin raskaa tässä.
raskaat, on katsotaanko tuommoista räkäämänty harvennusta. Jaa, oli noin maaton tulla. Tuolla tuu ojan pohjalla noita puita. Näytti niin jyrkältä tämä pinonnokka, vai ei nämä ollutkaan, kun ne oli tullut. Tähän oli täällä ojan pohjalla vaikka kuin mahoton näitä puita. Pitääkö ne pieksää välillä vähän tasaiseksi? No, minä tuolta jo kävin tuolta jokivarresta, tuolta Jokvallissa on, niin tuolta jokivarresta kävin hakemassa tuota yhden lanssin loput kärryyn. Tästä pitää reilu nippu tuota juonta kärryy. Tai niinku ottaa reilu nippu tästä. Kärry on tuossa jossa reilu kilometrin päässä. Kestä reunan laittaa. Otetaan tuolta ylempää vähän, niin ei lähde tuota varmasti pyörimään tämä pino. Joo, iso ero on noissa droneissa, se oli se entinen. Entinen, kun se oli semmoinen rihkama drone, vaan ei sillä edes pystynyt oikeasti harjoittelemaan. Tämä on ihan tämmöinen suht koht hyvä tuota laadulta DJI tämä on, eli samoin tämä on tuo kamerakin. Niin, heti se huomaa, että se on jo arvoltaan tuota 4 kertaa tuota. Tää 4 kertaa arvokkaampi kuin se entinen, ihan 5 kertaa. niin kertoo se vähän laavusta, ja oli se lentäminen heti ekaa kerralla, niin se oli niinku olisi aina ennenkin lentänyt sillä. Mutta vielä siinä on paljon opittavaa. Ei se muutaman päivän reenillä tuota tuu, siinä on niitä toimintoja niin paljon. Vähän tämmöstä silippua paikan tämä ranka täällä, niin pitää yrittää laittaa tuosta. Yrittää laittaa, että se olisi vähänkään edes tuota juonnettavissa. Ei mulla edes tarvitse täyttää nippua siihen viiä, niin mä laitan tuosta ja pitää sitten viiä tuota. Pitää sitten viiä lisää tuota seuraavalla kuormalla, jos ei tämä piissa. Kuitenkin nosturin päällä ajettava tuonne. Nosturipäällä ajettavan. Semmonen oli se. Enitenhän tässä kiinnostaa tämä lento ja kuvausaika, että tuota, mitä tämä ottaa. Niin, no nyt meni 7 ja mitä tässä meni. Eihän tuo kerennyt syyä tuosta 30% akkuun. Ja mulla on 3 akkua oli tässä paketissa matkassa. Niin pitäis oikein suunnassa kyllä piisata. Tämmönen ohjauslait. Katsotaan, tuleeko se vielä takaisin.
en laita tuota kotiin tullaan, kun se ei kuitenkaan laskeudu tuohon lummeen, kun se on. Ja mitä minä tuosta katon, kun mulla pitää tätä. Sieltähän se tullut. En tiedä näkyykö kuvassa. Kyllä se nyt vissiin näkyy siinä jotenkin. Siinä on se kotiin tulohommahin on, mutta se tuota... Se vissiin siinä on tunnistimet, niin se ei oikein tuota... Tuota, halua tuohon niinku puhtaalle valakoselle, niin... Nyt se sanoo tuon landin. Kun sen tuota, puhtaalle lumelle, kun se on tai sitten soralle, on kokeillut sillä laskea tuonne, se jääpi metrin korkeuteen leijaamaan. Ja se pitää sitten manuaalisti tuota, käsiajolla ajaa sitten maahan. Siinä pitäisi olla vissiin oikea semmoinen laskeutumisalusta, että se tunnistaa, että siihen tuota tullaan. Semmoinen, vaan minäpä lähden viemään kärryyn noin. No niin, nyt päästään ollaan tuota kärryn viereen tultu jo. Ja nakella jousille nuo äskettäin metästä haetut puut. Tähän en laittanut tuota nosturin kameraa, niin minä en tiedä, tähän ei vissiin tai saapi sen vissiin tuon tronneen mikin kiinni. Pitää se levittää, että onko siihen semmonen erilainen tuo vastaanotin. Saas tuon suoraan tuohon droneen kuvan, niin tuo äänen. Mutta mennään tälle... Onko se voice coverina vai millä nimellä se on tuossa tuu? Puhutaan päälle. Nuo äänet. Niin. Joo, tuossa on tuota Jokvalli siinä kalastuskeskuksen. Kuppeessa on tommonen iso B-paikka, niin siinä lemppasin ja siihen aamulla jätin ton kärry, kun kävin tuolta toispuolta jokkea hakemassa tuota pohjakuorma siihen. Ja tuossa on hyvä lempata, siinä on tilaa kuten näkyy. Näkyy niin tuota. Oli jotain vähän lunta vissiin, tarttu hanskasta vissiin ottaa paskaa tuohon droneen linssiin, niin on vähän tuommoinen harmaa tuolta toiselta lajalta tuo kuva, mutta kylläpä sitä nyt selvä saapi. Joo, niin se muutaman päivän tosiaan ollut tuo härveli tuossa ja treenannut sillä ihan vaan lentämistä, että se lentämistä ja laskeutumista, lähinnä sitä laskeutumista, että ennen kaikkea että se tulee takaisin siihen, mistä se on lähtenyt, kun se surullisen kuuluisa edellinen drone, niin sehän karkasi mulla käsistä, kun minä kotinappia painon. Sen jälkeen sitä ei ole näkynyt. Löysikö se sitten kodin jostain muualta? Joo, tässä kahvia hörpii samalla, kun editoin tätä. Enkä alkaa mitään musiikkeja värkkäämään näihin päälle, kun kuitenkin poistavat ne sitten, vaikka se on luvallista laittaa niitä musiikkeja tuohon, mitä mulla on niitä lisenssejä tuossa, vaan en minä tiedä, miksi ne hylykkää aina niitä. Kokeillaan keksiä jotain muuta näille. YouTubessa on niin kehtaa selata tietenkin, mutta ne mitä on katsellut, niin melko on semmoista aneemista se musiikki, niin kehtaa niitä näihin laittaa. Semmoisessa oli melko painavia nuo sullit ja... Eli havukuitu, niin se kuitenkin joku kommentoisi, että mikä on sulli, niin se on havukuitu.
Havukuitusulfaattisellu. Siinä tuli mulla vähän reilu lasti tuohon, niin en alkanut tuohon mihinkään maihin puottamaan. Tuossa minä jätin tuohon auton pohjalle, niin vähän toista kourallista niitä puita, kun niitä tuli. Nyt oli tarkoitus 15 tonnia ottaa siitä, kun niitä tuli vähän reilu 16 tonnia kyytti. Niin, jätin tuohon auton pohjalle. No siinä on tämän jälkeen niin tulossa sitten totaalinen peruutusvideo kyllä. Siinä on toista kilometriä, mitä minä peruutin metästä pois, kun ei kääntöpaikalle päässyt puskurien myöten painopinojen väliin. Pysykääpä langoilla vielä. No niin, siinäpä sitä lennellään kohti ongelmakohtaa. Minä jo siltä peruuttelin muutama 100 metriä pois. Vaan sehän alkoi piirturi huutamaan, että pitäisi tauolle ruveta. Piti puoli tuntia istua siinä mehtätien varressa. Ajankuluksen lenteli roneilla. Siinä sitä näkyy vähän sporia. Jäänyt. Siellä viime viikolla kävivät tuolla ja sanoi, että se oli vähän rällillä tuo paikka. Että mennään se nytten pakkasilla siellä. Eihän se, kun se on lumeen satanut päälle, niin painu kerrasta tuohon. No siinähän ne näkyy jäljet. Hän piti jouset nostaa melko korkealle, että ei puskurimuovit jää matkasta. Kyllähän taitaa tulla melko ongelmainen syksy, jos se ei käytä pois noita lumia ja ala pakastumaan. Täällä on paikan niin paljon lunta, niin kuin tuossa näkyy tuossa alakuvideolla, että on 20 senttiä lunta, niin ei mene tuo pakkanen läpi sitä. Kyllä jääpi pehmeäksi pohja. Vähemmäksi pohjat ja niin se oli tuo koko matkan, kun minä peruutin tuolta pois. Niin ei paljon kestänyt tuosta renkaan jäljeltä häippyä keula, niin jo alkoi ratissa tuntumaan, että se painaa. Siihen lähti tauon viettäjä istuskelle. Moro vaan. Lähdetäänpä peruuttamaan. No niin, siitähän sitä lähdetään kitkuttelemaan takaisinpäin. Jos oli pikitiltä varma, mitähän sinne oli tuonne kääntöpaikalle asti, niin sieltä varmaan pari kilometriä oli. Ja melko lailla puoleen väliin olisinkaan peruutellut takaisin sinne, sillä oli välikääntöpaikka. Ja nämä videot sitten tässä, niin minä en näitä pätkiä. Nämä tulee ihan semmoisena kuin minä olen ne kuvannut. Ainut tällä kääntöpaikalla linkuttaessa, niin akku alkoi loppumaan tuosta droneesta, niin se ilmoitti, että hän lähtee kotiin. Ja se droneen kotipaikka oli tuolla, mistä minä lähdin peruuttamaan. Niin, mullahan tuli siellä hätää keskeyttää se kotiin lähtö, kun
kun nää olisin joutunut kävelemään tuonne sitten hakemaan sen, niin piti käsiajolla ottaa maahan ja vaihtaa akku. Sen verran katkesi siinä välillä tuo kuvaus. Vai se ei joku viimeiset 2 minuuttia, mitä kuvasi sillä uudella akulla sitten. En vielä niin paljon ole tuohon perehtynyt tuohon ohjelmistoon, että miten se saapi tuon seuraamaan. Saapiko sen tuolla ohjelmistolla seuraamaan, mikä tuossa on tässä ohjaamessa vai? Vaan pitääkö se joku eri appi ladata, kun eilen illalla sellailin vähän noita juttuja tuosta droneesta, niin sillä kyllä puhuttiin, että pitäisi olla joku eri appi, joku Follow Me, DJI Follow Me appi, että se seurasi automaattisesti. Niin minä siinä nyt käsiajolla siirtelee aina sitä mukaan, kun matkaa eteen, niin... Mutta ei näin niinkö yhden... Tämä ensimmäisen kokeilupäivän perusteella, niin Ei mikään huono suoritus siinä mielessä, ennen ole kyllä... Voi laskea, että 2 tuntia on niinkö käyttänyt kunnolla koneetta, että se on tosiaan mennyt siihen kotiin tulemiseen reenaamiseen, että se varmaan pellaa. Siinä on niin mahdoton niitä säätöjä, että pitää säätää ne korkeudet sun muut, että jos sille tulee joku hätä tuolle droneelle ja tai akku alkaa loppumaan, niin siihen pitää laittaa se kotiin lähtökorkeus, eli jossain niin tuollahin metässä esimerkiksi, niin minä en muista edes paljonko mulla on se, taisi mulla jäähä, kun sitä on harjoitellut tuossa pellolla, niin jo tuolla meidän puuterminaalissa, niin johon niin 20 metriä, niin sehän minä luulen, että se ei olisi kauas siitä kääntöpaikalta olisi mennyt, se olisi jonnekin sinne kuuseen lentänyt, kun se ei ole tarpeeksi korkealle noussut, että se pitäisi laittaa varmaan 120 metriä, niin siinähän kerkeä vähän, tai kestää tulla vähän maastonvaihteluita. Kun se vissiin ottaa sen lähtökorkeuden siitä, mistä se lähtee, ja se siitä alkaa laskemaan sitten, että sen oman korkeuden tuo laiten. Niin semmoset oli pielessä, niin tuli hätää tosiaan sen suhteen, minä, että jos se karkaa jonnekin kuusen latua, niin siinä menee toinen drone. Ei ole kerennyt paljon lentää sille. Semmoinen, että siinä ei keulalla kestänyt oikeastaan vähän semmoisia rohkeita koukkailuja tuli. Se oli aika pehmyt, oli tuolta laijolta tuo tie, vaikka levää kuin piru, vaan pehmyt oli. Siinä ihan rattia, kun joutui käyttämään vähän linkussa, että ratas vähän leikkasi lunta tuosta, niin sieltähän musta rapaa tuli näköiselle. En tiedä, miten se tuommoisessa maastossa edes ontui. Oli vähän semmoista niin vaaran kuvetta semmoista, että se oli vähän niin kuin vilttoukossa tuo maisema tuossa. Miten se voi niin märkä olla tuolla? Se kuitenkin nousi aika lailla tuonne. Mutta tuli pahan peruutusreeni. Hyvä se on välillä reenata tuotakin lajia. Kerran oli vaan se peruutushomma, että ei aurinko paistanut niin kuin peileihin. Sehän normaalisti, kun joudut peruuttamaan, niin varmasti aurinko paistaa peilit. Ei mitään mahdollisuutta on nähdä. Tämä on niinku samalle päivälle, kun oli aamulla se juontohomma oli. Siihen kärryin niitä sullia lastasin. Sen kun kävin purkamassa, niin
piti tuonne tehtaalle purukkaan koivut kanssa sitten, niin omalla purulla purukkaa sinne terminaaliin, niin kun ei ole piitteessä tehas auki, minne ne menne koivut, niin tuota, pakko ne jonnekin osaa. Niin ne on nyt tuolla välivarastossa. Välivarastossa tuolla Kaaliksin tehtaalla. Kyllä näkee tehtaan pihalla, että kelit on mitä on. Ei kat siinä monta puupinnaa ollut. Mitähän minä osaisin sanoa. Ei varmaan ollut kuin 4 pinnaa puita siinä. Se siellä näkyy heti tämä kelipolitiikka. Ne eilenkö ne siihen ajouvat, niin laivapuita kyllä ne toi siihen, mutta ei sitä niitäkään hirveästi näkynyt enää siinä pihalla. Äkkiähän se nielee, jos sinne ei tuu uutta puuta. Joo, niin tuohon vepaastohommaan, niin se eilen aamuna mulla niin värkkäsi se lähti päälle ja sitten mehtaa ajon, niin se oli puhalsi vaan kylmä. Ja sitten sammutin uudestaan sen ja laitoin käymään, niin se paikallaan ollessa hurrasi, tai niin kuin pelasi ihan normaalisti se vepaasto. Ja sitten kun se oli lähtenyt siinä kuormanteon aikana käymään sen vepaasto, ja sitten ajoin kärrylle, niin sillä välin se oli sammunut taas se vepaasto. Ei mitään muuta kuin kärrysiä. Sitä on pitkin päivää kokeilu laittaa käymään, vai ei se, kun se vähän aikaa kääpi ja se sammuu ja savuaa vai. Ja pumppuja nuo kyllä naputtaa ihan normaalisti, ja se oli siinä edellinen nosturi, mikä oli siinä Mersun perässä silloin mulla, niin siinä oli ihan samoja vinkkejä, että se lähti käymään ja sitten sammui. Ja yritti lähteä käymään ja sammua. Siihen vaihdettiin silloin koko puhalli uusi vaan. Katsottiin hintoja, niin kylläpä on noussut tuolla ilmapuhaltimella, niin se on webaasto se, mikä on 2000 ST, kun se on tuo malli. Kovat on hinnat tänä päivänä, niin te nettiä sellaamalla löytyy niitä korjaussarjoja, niin en tiedä kuin laaja se oli se sarja, mutta tuota, semmoinen siihen on tulossa, ja niitä tilattiin toisen innosturin, kun se tekee ihan samaa. Alkaa olla, mitä se on, 4 vuotta, kun se tulee nyt loppuvuodesta. niin, se on alkanut värkkäämään. Puretannu vepaasta, että korjataan. Niin. Ja sitten nussa, missä on X-Cupin hytit, niin niissä on Ebers-pääheriste puhaltimena. Niihin kanssa on otettu, tai se oli vissiin tilasinjohtaja siihen korjaussarja, että hyllyy valmiiksi, jos tuota alkaa värkkäämään. Saapii pahan vaihtaa. Tuo Kurvisen meinasi teetettää vähän töitä, kun se melko lailla kääntyy tuonne väärään suuntaan. Varjokohta tuossa, niin ei oikein nähnyt tuota uralla, että missä se menee tuo minun tulonjälki tuolla. Meni vähän hieroissa tuossa. No siitähän se talluu pikkuhiljaa. Voi kovia oli päivä. Se oli tuossa rannikolla nollassa ja asteen pakkasilla vaan tuota. Tuolla oli tuolla ylempänä oli aamulla silloin, mitä sitä olisi ollut, 4-5 astetta se näytteli. Semmoinen pikkupakkanen.
Mä ei ollut se juontopaikkakaan siellä aamulla, mistä minä kävin hakkeen niitä sullia, niin ei ollut hirmu kovaa sekkä, kun se oli sinne kerennyt tulla. No siellä oli se 20 senttiä lunta. Niin. Ei hirmu kovalta tuntunut se tie. Se tuntee tulla persetuntumalla, kun ajaa, niin se ei ole kovaa pohja, kun se koko ajan sillä vejättää. Ei tehnyt oikeeta syksyä. Se oli melko jyrkkä tuossa tuo mutka, vielä väärälle puolelle. Äkikseltään tuntuu tuota, niin kuin olisi peruuttanut. Tuossa taisi mulla mennä vähän turhan tuonne ulkoreunaan tuo auto, niin annan vaan mennä kärryn vähän tuonne reunempaan, että se pysyy tuolla laijassa. Siitä vähän oikeastaan, että se lähtee menee. Sillä sitä pitää yrittää peruuttaa, että vetorenkaat pysyy kovalla jäljellä. Menee, jos puottaa tuonne laittaa ja se lähtee painumaan, niin sen voi sanoa, että se on peli menetetty. Maali suoraan alkaa häämöttämään, sillä tulla seuraavan mutkan takana oli jo se välikääntöpaikka. Talavisen näköinen on tuo maa, mutta tuota sen alla on nyt sitten hyvin kesäinen keli. Tuosta mulla oli tarkoitus, että minä tuohon peruutan välikääntöpaikalta sitten takaisin vaan. Se alkoi mulla epäilyttämään tuossa, kun minä peruutin ja peruutin, se tuossa vähän kärry taisi mulla mennä pikkusen niin väärille urille. Niin se alkoi sitten keula alla tuntumaan vähän semmoiselta, mikähän koukkaus se oli noista, kun minä peruutin. Keulan koukkaus, niin se tuntui jotenkin semmoiselta, niin kuin se olisi alkanut painumaan tuo urareuna. Minä tässä ei kestä kyllä näiden pinojen kohdalla. Ja varmaanhan siinä on koneellakin tuossa ajettu. Niin. Mutta ei kestä hirveästi karata tuosta jäljeltä, että se pitää yrittää mahdollisimman pienillä liikkeellä mennä tuota. Ei vaan varmasti painu, kun alkaa kääntöpaikka häämöttämään. Tuossa sekin taisi mulla käydä sillä keula vähän laijassa. Piti ottaa tuota suorempaan linjasta. Tuossa se alkoi epäilyttämään mulla. Minä hyppäsin autosta ja Lapin ja otin ja kävin tuota tökkäämässä, niin sehän meni yli puoli terää meni viskarssi tuon tiehen. Niin sieltähän lähti ihan saveja reilusti matkaan tai semmoista kunttaa turvetta, mitähän se on.
No niin, siinäpä tuli puhelu tuossa, niin piti lyhyeksi aikaa katkaista. Joo, niin siinä sitä aletaan välikääntöpaikalle tulla tuonne. Pikkusen alkoi niin voittaja fiilis jo olemat. En kyllä muista sitä vuosia aikaa, kun on viimeksi noin pitkiä matkoja peruuttanut. Minä luulen, että taitaa olla... Jos en väärin muista, niin taitaa olla Halstavikin ajalta joskus 2015-16, milloin se oli. Siellä kanssa toista kilometriä peruutin, vaan se oli suht kautta suora semmoinen vanha viljelystie, mutta kun se oli oksat pirukylkeä vasten koko matka, niin se teki vähän vaikeaksi, kun ei kärryä nähnyt, että minne suuntaan se on menossa. Siinä mietin minä, että peruuntako suoraan ja koukin tuolta laijalta vaan. Peruutako suoraan tuonne reunaan, kun se... Minä tullessa tuohon pysähyin ja kävin vähän tuolla reunoja kävelemässä, niin vesireikiä näkyy paako siellä. Tuntui kengän alla semmoilta vähän kumimaisilta tuo, niin minä, että ei varmaan kestä laitoja myöten oikein kierrellä tuolla, että se ei onnistu linkutta, niin minä sitten tuolta kun peruutin, niin minä, että minä peruutan suoraan kärryn tuonne laittain. Siitä lähden linkuttamaan. Taittaa kaikkein vähimmillä ongelmilla selvitä. Niinhän se olikin, se oli pehmys. Hän meinasi tuuhon niin jäädä kiinni. Siellä näkyy mustat jäljet tuonne, kun painu tuonne vetorattaan. Alkoi niin paljon epäilyttämään, niin kävin vielä uudestaan kävelemässä ja kahtelemassa, että miltä se näyttää tuo laita tuolta. Auttoon kun kiipesin, niin silloin se sanoo kaakosäi, että nyt se lähti kato koti korkeuksia, se lähti kotia kohti mukaan menemään, vaan kerkesin painaa sanelin nappia, että se keskeyttää sen, niin minä sitten käsiajolla otin sen alas. No tässä menee se batterin vaihto nyt, niin minä jatkan siitä sitten. No joo, nyt on batteri vaihdettu ja kone on taas oikeassa korkeudessa. Saapi käännellä loppuun tuon. Piti tuommoisilla lyhyillä pakki ykkösillä siinä vekselata, että ei tarvitse tuonne laitoon, kovin laitoihin mennä. Tuossa se vielä keula yhden kerran tuolle yritti lähteä painumaan tuohon. Laittaa. Pakko oli vielä yhden kerran linkuttaa, että se nousee kovalle siitä. Semmonen. Mukava, jos kehtasit kahtaa ja pitää yrittää mulla tämä, että kun näin tronee kuviin, niin saapi suoraan sen äänen noista. Niin, mutta menkää tämä nyt tämmönen testivideona lähinnä kuvan takia, että minkälainen kuva tähän tulee. Ei mitään. Kiitoksia kattelusta.